Kiitoksia, arvoisa puhemies. Niin kuin tässä keskustelussa on käynyt monta kertaa esille, Kiina ei ole markkinatalous ja me keskustelemme, voimmeko julistaa sen tai hyväksyä sen markkinataloudeksi. Minusta ei, johtuen siitä, että meidän pitäisi ensin tukea Kiinaa sen demokratiakehityksessä, ihmisoikeuksissa ja näissä yleisissä arvoissa ja normeissa. Niihin voi myöskin lisätä ympäristöasiat, jotka ovat nousseet täällä esille, työntekijöiden oikeudet ja näin edespäin. Toki tuo polkumyynti, mitä terästeollisuudessa varsinkin harjoitetaan, on myöskin iso ongelma, mutta minusta niin kuin lähtökohta on kuitenkin se, että meidän täytyy katsoa sitä, että Kiinan pitää tulla sillä tavalla yhteisten arvojen kautta yhteiseen markkinatalouden pöytään, missä kuitenkin, mikä ei tarkoita sitä, että kaikki on vain vapaata, vaan missä on kuitenkin olemassa yhteiset eettiset kauppaohjelmat säännöt, reilun kaupan säännöt, ja näin ollen toivon, että Kiinaa voidaan auttaa kehittymään niin, että jonakin päivänä tulevaisuudessa se voisi saada markkinatalousstatuksen, mutta valitettavasti ei vielä.